Tää on niin kusto. Kymmenen. Vittu mä hävittiin. 16. Nyt on 20 vasta. Tuntuu nimittäin hävisit. Vittu mä hävittiin. Mä hävittiin tää paska. Ei vittu. Sulla on vielä 25 sekuntia. Se on ihan vitusta aikaa. 40. Älkää puhuko siitä ajasta, muuten se vetää saman. Juo nyt se vittu. Voi vittu. Sinne me. Jappari! Jappari! 47 on tai myösään. Mitä nyt tulee kyllä ylös. Kato sinne ruhtoon. Ja arvasin, että tässä käy tälleen. Ei usko. Hyi vittu. Taitaa olla huomenna ilta. Aika iloinen. Vittu tää on sairaan. Vittu toimii!